Terve harrastajakokki, kokkiopiskelija vai ootko muuten vaan tosi hyvä laittamaan ruokaa? Pystytkö valmistamaan terveellisen ja yksinkertaisen aterian käyttäen pohjoismaista alkuperää olevia raaka-aineita? Haluaisitko voittaa matkan Washingtonin sisältäen menopalloliput, viikonpitoisen mahjoituksen sekä mahdollisuuden työskennellä ruoan parissa pohjoismaisessa suurlähetystössä Amerikassa? Saat myös harjoittelumahdollisuuden Washingtonin huippuravintolassa sekä olla mukana valmistamassa ateria 60 000 amerikkalaiselle koululaiselle. Saat oman ohjaajatiimin, kuulet palautetta sekä pääset tapaamaan ruotsalaista kruununprinsessää. Tee seuraavalla tavalla. Rakenna yksinkertainen kylmä ateria, jonka voit ottaa mukaan matkalle tai tarjota koulussa. Kuvaa valmistusprosessi kännykällä tai kameralla ja kuvaile, mitkä raaka-aineet siihen tarvitaan. Kerro meille, miksi mielestäsi pohjoismaiset raaka-aineet ovat hyvä lähtöpiste hyvälle nuorisolle tarkoitetulle ruoalle. Kerro itsestäsi ja selitä, miksi haluat voittaa.